Mä oon tosiaan Meri Nurminen ja mä oon Nordnetilla Content Marketing Managerina, eli mä oon yksi henkilö meidän viisihenkisessä markkinointitiimissä täällä Suomessa. Mä ajattelin, että mä vähän alkuun kerron teille, että miten mä oon päätynyt Nordnetille töihin ja mitä mä oikeastaan teen täällä, että saatte vähän sitä taustaa, että miksi mä oon täällä höpisemässä teille, että kuka tämä Mimmi täällä oikein on, niin kerrotaan vähän sitä tähän alkuun. Eli mä oon tosiaan opiskellut Vaasan yliopistossa, aloittanut siellä vuonna 2017 ja opiskellut siellä kauppatieteitä. Sitten maisterivaiheessa mun pääaineeksi valikoitu markkinoinnin johtaminen. Mä oon ollut Nordealla 3 kesänä kesätöissä, eli sieltä tavallaan heti opiskeluaikoina lähti vähän niin kuin tänne finanssialalle jo suuntautumaan vähän niin kuin silleen monen sattuman kautta, että hain moneen paikkaan kesätöihin ja sitten Nordealta nappasi. Ja siellä olin muun muassa asiakaspalvelussa ja sitten back officella tein sellaisia tukitoimia siellä myöskin ja muun muassa tämmöistä niin kuin rahoitussopimusten käsittelyä ja muuta tällaista. Sitten vähän poikkesin tästä finanssipolulta ja päädyin tuonne Four Reasons-nimiselle hiuskosmetiikkayritykselle markkinointiharjoittelijaksi vuonna 2021. Ja sieltä tulee sitten tämä mun niin kuin markkinointikokemus ja markkinointitausta. Ja siellä musta tuli sitten harjoittelun jälkeen Content Marketing Specialist, eli sitten mä lähdin suuntautumaan tähän sisällöntuotantoon. Ja mä kirjoitin paljon blogiin, siellä tein some-sisältöä ja muuta tällaista. Ja sieltä lähti tavallaan se suuntautuminen sitten ja kiinnostus sinne. 2022 mä tein gradun toimeksiantona tuonne samaiselle firmalle ja valmistuin sitten joulukuussa kauppatieteen maisteriksi ja ekonomiksi. Ja siinä itse asiassa ihan samoihin aikoihin pääsinkin sitten tänne Nordnetille töihin ja markkinointikoordinaattoriksi. Ja nyt tässä tämän vuoden puolella sitten musta tuli Content Marketing Manager. Yes. Ja nyt olen ollut täällä noin 1,5 vuotta. Mutta mitä mä sitten oikeastaan täällä teen? Eli mä teen muun muassa meidän tällaista sähköpostimarkkinointia, viikoittaisia uutiskirjeitä. Ehkä oottekin nähnyt niitä jossain, en tiedä, sitähän voi tilata sieltä meidän sivuilta. Ja sitten myöskin noita aamukirjeitä. Sitten mä teen kaikennäköistä muuta sähköpostimarkkinointia, että jos täytyy jotain asiakastiedotteita tai muuta lähettää, niin niitä sitten. Sitten mä järjestän tapahtumia, koordinoin, teen sellaista niin kuin tapahtumien suunnittelua, sitten myöskin ihan tällaista käytännön toteutusta, niin kuin esimerkiksi tämä tilaisuus tänään, niin on siinä sitten ollut viestimässä ja suunnittelemassa tätä mukana myöskin. Ja sitten ehkä se, mikä vie niin kuin eniten aikaa ja mun työstä ja mikä on niin kuin mulle se kaikista mieleisin itselleni, niin on tämä erilaisten sisältöjen suunnittelu ja sisällön tuotanto. Eli mä teen monikanavaista sisältöä. Esimerkiksi tuonne Nordnet-blogiin kirjoitan ihan omasta näkökulmasta artikkeleita ja omasta sijoittajamatkasta. Ja sitten myöskin esimerkiksi tuossa kuvassa näkyy näin muut ikäisesi sijoittavat artikkeli, niin tällaista, missä käsitellään vaikka jotain meidän asiakasdataa tai muuta tällaista, että tämmöisiä statistiikkaan perustuvia ja muita tämmöisiä inspiroivia artikkeleita, kirjoittelen niitä. Ja sitten teen lyhyt videoita, audioartikkeleita, eli tosi monipuolisesti erilaisia sisältöjä. Ja ihan säästämisestä sijoittamiseen ja näin päin pois. Mutta joo, eli tämä on se mun tausta ja mä myös tosi niin kun, ilolla kerron erityisesti aloitteleville sijoittajille ja säästäjille mun omasta matkasta, koska niin kuin mä tässä kohta kerron, niin mun matka sijoittajaksi ei ole ollut ehkä, mä en tiedä, ehkä se on ollut aika perinteinenkin, mutta se ei ollut ainakaan helppo, eli se on ollut vähän sellainen kivinen. Eli mun lähtökohdat on sellaiset, että mulla ei juurikaan ole ollut kotona sellaista talouskasvatusta, ei ole hirveästi puhuttu kotona rahasta. Mun tapa käyttää rahaa sit on muodostunut vähän sellaiseksi tuhlaavaiseksi. Mä en ole hirveästi niin kuin nuorena aikuisena sit budjetoinut sitä omaa rahan käyttöä. Ja olin muutaman vuoden siinä, nyt mä oon siis 27-vuotias, sen unohdin tuossa sanoa, tai täytän itse asiassa kesäkuussa vasta, mutta kohta, niin tuossa niin kuin parikymppisenä se mun tapa käyttää rahaa oli tosi sellainen tuhlaavainen ja mä en seurannut yhtään, mistä sitä tulee, mihin sitä menee. Ja siihen rahan käyttöön ja säästämiseen liittyy paljon sellaista ahdistusta ja epäluottamusta niihin omiin kykyihin.
jotenkin siellä taustalla oli sellainen uskomus, että sijoittaminen olisi vaan miehille tai vaan niille, jotka tietää jo jostain syystä kaiken osakkeista ja pörsseistä. Kaikkihan me lähdetään jostain liikenteeseen, niin niin kuin, monihan vähän niin kuin ajattelee, että tämä on vaan sille tietylle, tämä on niin kuin sisäpiirijuttu, että jos sä et tiedä, niin sä et voi niin kuin aloittaa, että sun täytyy jo tietää kaikki heti. Ja tämä on myös aika usein sellainen naisten ongelma, että pitäisi olla niin kuin täydellinen heti alkuun ja tietää kaikki jo. Ja sitten se aloittaminenhan tässä sijoittamisessa ja säästämisessä oli kaikkein vaikeinta. Eli sitten kun se oli tehty, mä kerron kohta lisää siitä, että miten mä aloitin sijoittamisen, mutta sitten kun se oli tehty, niin se homma lähtikin sitten rullaamaan ja sitten tavallaan sen sijoittamisen kautta sai sellaista näkemystä siihen omaan talouteen ja rahan käyttöön silleen laajemminkin. Ja sitten tuossa viime vuonna ostin asunnon ja se oli sellainen viimeinen sysäys sitten siihen niin kuin oman talouden tarkasteluun ja tuohon budjetointiin. Eli tässä on niin kuin tämmöinen syinen ja niin kuin, monta haaraumaa tässä mun polulla. Ja ei ole ollut aina helppoa, mutta tässä ollaan nyt ja mä kerron teille, että miten tähän on päädytty. Eli mä vähän niin kuin jaoin tämän mun sijoittamisen aloittamisen tällaiseen niin kuin 3 käännekohtaan, tai niin kuin mä oon tähän kirjoittanut 3. kerta toden sanoo. Eli noin 18-20-vuotiaana mun lähtötilanne oli se, että mulla oli niin kuin kertynyt säästöjä. Mä olin siis välivuotena töissä Lidlissä, ja sieltä oli kertynyt vähän säästöjä sitten, koska asuin omilla vanhemmillani. Niin sitten siihen elämiseen ei mennyt niin paljon rahaa, niin sieltä tuli säästöjä. Sitten mä olin saanut tämmöistä ennakkoperintöä vähän mun isovanhemmilta myöskin. Sitten mulla oli myös, no mä otin opintolainan, koska kaikki sanoivat, että ota opintolainan, mutta enhän mä siitä ymmärtänyt yhtään mitään, mutta mä otin sen silti, koska sanottiin, että sun kannattaa ottaa se, että se on puoli ilmasta, ja silloin se mukamas olikin. Nyt eihän se enää ole, mutta näin. Ja sitten mä sain toki opintotukea ja asumistukea niin kuin opiskelijana. Sitten mulla oli tällainen tavoitetili mun päivittäispankissa, joka oli vähän niin kuin se mun säästötili, mutta eihän mä sinne niin kuin mitään säästänyt. Siellä oli se yksi tietty summa, joka seisoi siellä. Siellä oli joku aivan mitätön korko. Että se oli niin kuin siellä seisoi ja menetti käytännössä arvoaan se raha koko ajan. Eli summa summarum, mun raha-asiat oli tosi sekaisin. 21-vuotiaana sitten mun kumppani kannusti mua avaamaan tilin Nordnetille. Hän oli sijoittanut jo monta vuotta ja oli silleen, että hei, että sulla on niin nämä sun säästöt täällä sun jossain ihme säästötilillä, jossa on joku aivan niin kuin mitätön korko. Että nyt niin kuin oikeasti laitetaan sulle nämä kuukausisäästöt rullaamaan. Ja mä olin aivan niin kuin hoomoillasena, että mikä homma, en ymmärtänyt yhtään, vaikka opiskelin kauppatieteitä, niin eihän siellä opeteta niin kuin henkilökohtaista taloudenpitoa tai mitään sijoittamista ei todellakaan. Ja kun mä en ollut sitä talouskasvatusta juurikaan kotona myöskään saanut, niin en mä ymmärtänyt siitä mitään. Eli kumppanin kanssa sitten yhdessä tehtiin se säästösopimus mulle, kuukausisäästösopimus, ja nimenomaan tuonne indeksirahastoihin. Ja sitten mulla oli sellainen vähän isompi alkutalletus myöskin. Mutta tässä kohtaa, vaikka toki aloitin sen sijoittamisen, niin ei mulla siltikään ollut mitään ymmärrystä mistä osakemarkkinoista tai siitä omasta taloudesta. Eli se oli niin kuin osta ja unohda tyyppinen, sehän on ihan oikea sijoitusstrategia, että siinä ei sinänsä ole mitään vikaa, mutta mun kohdalla se oli niin, että mä en tajunnut siitä mitään ja ne rahat oli siellä ja mua ahdisti se aihe, mä en uskaltanut katsoa niitä, että se oli enemmänkin sellainen osta ja pelkää tyyppinen ratkaisu. Yes. Mutta sitten 25-vuotiaana mä aloin kiinnostumaan sijoittamisesta itse, ja sitten kun mä hain tänne Nordnetille töihin, niin mä jotenkin totta kai ajattelin, että jos mä vaikka saankin tämän paikan, niin munhan täytyy niinku perehtyä tähän jo sille etukäteen. Ja sitten mä aloin perehtyä sijoittamiseen, ja mä tajusin, että hei, että hitto, että tämä onkin mielenkiintoista. Ja mä otin siitä selvää, ja aloin seuraamaan aktiivisesti sitä omaa salkkua ja kasvattamaan sitä, ja uskalsin niin kuin vihdoin oikeasti katsoa sinne. Että se oli ehkä ihan hyväkin, että silloin korona-aikana ei ole tullut hirveästi katsottua sitä, niin ei tullut sitten sitä pelkoa sitä kohtaa, että menettää kaikki rahat. Mutta tosiaan sitä kautta sitten mä sain sen oman talouden haltuun ja sitten mä sain sitä intoa tämän työn myötä myöskin jakaa tätä sijoittamisen ja säästämisen ilosanomaa eteenpäin. Ja sen takia mä oon nyt tässä teillekin kertomassa tästä aiheesta. Mutta hyvä.
Eli missä mennään nyt? Eli mikä on se mun sijoitusstrategia? Nyt mä laitoin tähän 27V, koska mä oon ehkä henkisesti 27, vaikka mä oon 26, mutta ei se mitään. Öö, joo, eli mun sijoitusstrategia on toi osta ja pidä. Nykyään se ei ole enää se osta ja unohda, mutta edelleen sijoitan pääosin tonne indeksirahastoihin. Ja niin kuin Martti sanoi, niin tämä vähän niin kuin nyt on jatkumoa tähän hänen puheenvuoronsa, että se on niin kuin kustannustehokasta ja helppoa ja vaivatonta ja kaikkea kivaa. Eli mulla on sinne kuukausisäästösopimus ja sitten mä teen myös satunnaisia osakeostoja, eli just sen takia, että se homma pysyy mielenkiintoisena. Mä ostan sellaisia osakkeita, mitkä on lähellä sitä mun omaa elämää tai mitkä sattuu kiinnostaa mua sillä hetkellä. Ja sitten mä myös lyhennän mun asuntolainaa kuukausittain tietenkin. Eli sen sijaan, että mä asuisin vuokralla ja maksaisin sitä vuokraa sille vuokranantajalle, niin mä maksankin sitä nyt itselleni. Ja mun säästöaste, eli se kuinka paljon mun palkasta menee säästöön ja sijoituksiin, niin se on 15-20%. Eli se vähän vaihtelee siitä tilanteesta ja siitä hetkestä, että kuinka paljon mulla menee siihen elämiseen rahaa. Jos mä vaikka matkustelen, mulla on toki siis myös matkustamista varten oma tili, eli mä laitan kuukausittain säästöön, koska mä tykkään matkustella, niin aina vähän rahaa. Ja ettei sitten tarvi niinku joka kuukauden palkasta ottaa, ja sitten se on vähän sellaista, niin mä tykkään säästää myös sitä varten. Mutta joo, se tosiaan vaihtelee. Välillä se on 20%, välillä saattaa olla 10%, mutta tohon mä niinku pyrin, että se olisi aina toi 15-20. Ja mun sijoitushorisontti on nyt ainakin toi 40 vuotta, eli mä aloitin silloin parikymppisenä, niin sinne 60 asti mä ehkä tällä strategialla sijoitan, ja sitten mahdollisesti mä oon alkanut pohtimaan, että tässä vaiheessa ei tarvitse vielä oikeasti tietää, mitä silloin tulee tapahtumaan, mutta mua kiinnostaa toi osinkosijoittaminen, eli sitten mä niin kun myisin nämä mun rahasto-osuudet ja sitten ostaisin osinko-osakkeita ja sitten saisin osinkoa sitä kautta sieltä. Katsotaan sitä sitten myöhemmin, että miten käy. Saisitko kysyä tässä kohtaa, että onko sulla, sulla ei ole mitään exit-strategiaa, mikä tosi monella nuorella on? Hyvä kysymys. Joo, ei ole exit-strategiaa, että mä tykkään tehdä töitä. No niin, ja mä oon niinku, ura, siis tämmönen niinku driven, mikä se on niinku, niin, kyllä. Mä haluan tehdä pitkään töitä, mulla ei ole silleen mitään, että mä haluaisin elää mun elämän jotenkin matkustellen tai muuta, vaan mä oikeasti, niinku, mulla on myös henkilökohtaisia niinku, uratavoitteita ja muuta, niin ei ole mitään tällaista exit-strategiaa, mutta mulla on tässä tämä korkoakorolle laskuri, josta mä oon ottanut tämmöisen snippetin, ja mä oon vähän laskenut, että kuinka paljon mulla tulee niin kuin 40 vuoden päästä todennäköisesti, toivottavasti ehkä olemaan sitä sijoitusvarallisuutta, kun toi vuotuinen tuotto-odotus on 7%, ja mä oon laittanut tuohon suurin piirtein, mikä mulla on ollut semmoinen kertasijoitus siellä alussa, ja sitten kuukausittain, no se niin kuin sanottu, niin toi mun säästöaste ja säästösumma aina vaihtelee, mutta jos nyt oletetaan, että se olisi toi 250 €, niin sitten 60-vuotiaana mulla voisi olla jo toi melkein 700 tonnia siellä salkussa. Ja tähän ei ole vielä laskettu sitä mun omaa asuntoa, eli sitten jos mä sen jonain päivänä vielä myyn, niin toki sieltäkin sitten tulee sitä tuottoa ja sitä rahaa. Mutta tämä antaa vähän niin kuin sitä osviittaa, mitä mä tavoittelen myös. Joo. Vaikka ei ole mitään exit-strategiaa. Niin ja toi on musta kiva, että sä sanot, että sulla ei välttämättä ole mitään, koska tosi monella nuorilla tuntuu, että se on niinku se ainoa motiivi, mutta toi mun mielestä ihan yhtä tärkeä motiivi, että tykkään mun työstä, mutta mä silti haluan varautua, että mulla on sitä varallisuutta. Kyllä. Se on loistava strategia sekin. Joo, ja mennään kohta vielä siihen just, että mitkä tavallaan ne mun motiivit ja mitä mä tavoittelen sillä säästämisellä, mutta tämä on nyt se tämänhetkinen strategia, mitä mä noudatan. Ja sitten mä oon laittanut tuohon vielä more is more, ja kohta selviää, mitä se tarkoittaa. Se ei tarkoita sitä, että sijoittakaa kaikki teidän rahat, vaan se tarkoittaa jotain ihan muuta tässä yhteydessä. Mutta katsotaan vähän, että missä niin kuin mulla on sitä rahaa. Eli mä oon laittanut tähän tämmöisen piirakkakaavion. Tähän on niin kuin miljoona monta eri tapaa laskea, että tavallaan mihin se sun omaisuus on allokoituna. Mutta mä oon laskenut tähän vähän niin kuin mun nettovarallisuuden, voisi ehkä sanoa. Eli mä koko ajan yritän osoitella tällä pointerilla, mutta sitten mä tajun, että olette siellä etänä, niin ette tänään. Mutta eli mulla on rahastoissa yli puolet mun sijoitusvarallisuudesta,
Ja sitten osakkeissa on vaan toi 2%, tai siis kokonaisvarallisuudesta. Sitten mä oon laittanut tuohon asuntoon 33%, niin se on siis se osuus, minkä mä oon tähän mennessä, tai niin kuin, kuinka paljon rahaa mä oon laittanut pääomaa sinne mun asuntoon. Eli tässä ei ole niin kuin huomioitu mitään lainoja tai muuta, tai sitä asunnon kokonaisarvoa esimerkiksi, vaan se, että paljonko mä oon laittanut siihen käsirahaa, ja sitten toki se summahan kasvaa aina kuukausittain, kun lyhentää sitä lainaa. Ja sitten mulla on käteistä toi 9%, eli siinä on muun muassa se mun matkakassa, ja sitten mun bufferi, eli mä myös uskon siihen, että aina pitää olla vähän sitä bufferia siellä tilillä. Yes. Ja sitten tosiaan tämä more is more, eli sillä mä tarkoitan sitä, että mun mielestä mitä enemmän hajautusta, sen parempi. Toki jossain vaiheessa, jos on liikaa hajautusta, niin sitten se tuotto alkaa vähän siitä kärsiä, mutta sen riskin minimoimiseksi kannattaa olla sitä hajautusta siellä salkussa. Ja mulla se näkyy itselläni siinä, että mä kuukausisäästän, eli mä hajautan ajallisesti sitä riskiä, mutta sitten mulla on myöskin eri toimialoilla sijoituksia. Eli siellä on nyt isoimpana toi teollisuustuotteet ja palvelut, koska mulla on tosi iso osa, niin kuin toisiksi suurin osa mun sijoitusvarallisuudesta on tuolla suomalaisissa yhtiöissä. Ja esimerkiksi tuolla indeksirahastossa suomalaisessa, niin siellähän on paljon näitä perusteollisuuden konepajafirmoja, niin sen takia tuolla on melkein 25% siellä toimialalla. Ja sitten on rahoituspalvelut, jos taas katsoo, että ensimmäisenä on Tanska ja kakkosena Suomi tuolla mun niin kuin maantieteellisen hajotuksen osalta, niin siellä on esimerkiksi Nordea ja Danske Bank, niin sekin näkyy tuolla niin kuin toimialasektorilla. Ja sitten on terveydenhuoltoa, siellä on just Novo Nordisk on niin kuin yksi ton Tanskan indeksirahaston niin kuin isoimmista omistuksista, niin se varmasti näkyy tuolla myös. Mutta tämä antaa nyt vähän sitä kuvaa siitä, että kuinka mä oon hajauttanut sitä mun salkkua. Mites kauan mulla on nyt mennyt? Sitten mä halusin vähän puhua vielä tästä hajauttamisesta, käydään ihan nopeasti nämä, eli vähän tuossa sivusinkin jo, mutta tämä on ehkä se mun, mistä mä tykkään aina puhua, että on tämmöinen niin kuin sijoittajan pelastusrengas, eli 4 tapaa hajauttaa, eli on tuo maantieteellinen hajauttaminen, ajallinen hajauttaminen, toimialahajautus ja sitten eri omaisuuslajeihin hajauttaminen. Eli no ihan vaan silleen, että sijoittaa rahastoihin, niin saa jo niin kuin automaattisesti hajautettua sitä omaa salkkua, mutta sen lisäksi mun mielestä on niin kuin hyvä ottaa sinne noita osakkeita, ja esimerkiksi jos nyt kiinnostaa korot, niin niihinkin voi sijoittaa, tai sitten jonkun yhdistelmärahaston kautta sä saat noihin kaikkiin, ja sitten jos kiinnostaa asuntosijoittaminen, niin sekin on yksi omaisuuslaji. Mä lähdin nyt näköjään tuolta väärästä suunnasta, mutta mennään tuohon kolmoskohtaan, eli toimialahajautus. Mä oon kirjoittanut, että trendit tulee ja menee, mutta mä niin kannustan aina miettimään, että mikä on tärkeää tulevaisuudessa, eli mitä on ne tulevaisuuden toimialat, onko siellä vaikka tekoäly, teknologia, kannattaa niin kuin vähän miettiä sitä myöskin. Ja sitten toki tällaiset defensiiviset alat, eli mitkä on kannattavia niin kuin suhdanteista huolimatta, että mitä ihmiset tarvitsee ihan riippumatta siitä, että missä talouden tilanteessa ollaan. Ajallinen hajauttaminen, eli kuukausisäästäminen, ja sitten tietysti tuo maantieteellinen hajauttaminen. Eli sitten tavallaan minimoi sen, että yksittäisen maan tai maantieteellisen alueen jotkut poliittiset päätökset vaikuttaisi hirveän vahvasti sinne omaan salkkuun. Mutta miksi mä sijoitan? Tässä tulee nyt vähän tarkemmin niitä mun omia tavoitteita. Tässä on sellaisia yleisiä niin kuin syitä, miksi ihmisen kannattaa sijoittaa. Se on hauskaa ja opettavaista. Se opettaa paitsi siitä oman talouden hallinnasta, niin maailman menosta, mitä täällä tapahtuu, minkälaisia firmoja täällä on. Ja kapitalismista myös, se on hyvä opetus. Ja kansankapitalismista. Sitten ne rahat tekee siellä salkussa töitä koko ajan. Eli se et ole pelkästään, jos sä nyt oot vaikka töissä, niin sä et ole pelkästään itse töissä tienaamassa siellä sitä ansiotuloa, vaan myös se raha tekee siellä salkussa töitä, eli kerää sitä korkoa koko ajan, korkoa korolle. Ja käyttötilillä tuo raha menettää inflaation mukana arvoaan vuosi vuodelta, eli se on se karu todellisuus. Mutta minä tosiaan itse tavoittelen henkilökohtaisesti tämmöistä taloudellista vapautta. Eli mä sijoitan paitsi itseäni varten, myös sitä varten, että jos mä vaikka joskus saan lapsia, niin sitten myös heitä varten. Raha mahdollistaa asioita, jotka lisää mulle turvaa ja mukavuutta.
esimerkiksi sellaista taloudellista mielenrauhaa, että sit on se pesämuna siellä, jos tapahtuu jotain, mutta sitten mä en myöskään säästä pelkästään sen pahan päivän varalle, vaan myös hyvän päivän varalle, tai ehkä ensisijaisesti jopa hyvän päivän varalle. Eli sitten voi vaikka eläköityä aikaisin tai sitten lyhentää sitä omaa työviikkoa 3-4-päiväiseksi sitten silloin 60 tai muuta. Ja sitten mun mielestä on tärkeää myös muistaa, että säästäminen ei ole kaikki kaikessa, vaan rahaa voi myös kuluttaa ja se on täysin ok. Ja se on myös sellainen, mitä mä itse tykkään niin kun ajatella, että mä elän tässä hetkessä, eli mun ei tarvitse vaan säästää sitä tulevaisuuden meriä varten, vaan myös tätä hetkeä varten. Hyvä, mutta mitä jos epäonnistuu? Onko mulla vielä aikaa? Ei hirveästi enää. No niin, okei. Mennään nopeasti vaikka tämä niin kun esimerkki siitä, että aina voi käydä jotain ja ei mene niin kuin kaikki niin kuin ajatellut. Mulla itselläni on käynyt niin, että mä oon ostanut jotain korkeariskistä kasvuosaketta, en ole luottanut siihen omaan sijoitusstrategiaan, vaan lähtenyt vähän niin kuin sooloilemaan. Niin sitten kävi niin, että joku voi ajatella, että mä myin liian aikaisin, joku voi ajatella, että mä myin liian myöhään, mutta joka tapauksessa mulla tuli, niin kuin, tein -50% tappioon myymällä sen osakkeen. Ja se oli ehkä sellainen opetus itselleni, että pitää tutustua oikeasti siihen osakkeeseen, jota ostaa ja johon sijoittaa, ettei lähde niin kuin, tekemään sellaisia heräteostoksia, vaan oikeasti perehtyy siihen asiaan, eikä vaan kuuntele vaikka muita, vaan kuuntele myös sitä omaa ääntä. Eli pysy sijoitustrategiassa, älä sijoita enempää kuin olet valmis menettämään. Ja vielä loppuun 3 vinkkiä. Aseta itsellesi realistinen tavoite, vaikka niin kuin sanoit, tuolla on paljon somessa ja joka paikassa on sellaista puhetta tällaisista exit-strategioista ja muusta, niin sen ei tarvi olla se. Et ei tarvitse niin kuin mennä niin ekstriimiin, vaikka toki voi, ja sekin on täysin ok. Muista hajauttaa, se auttaa pienentämään sitä sijoittamisen riskiä, ja luota ittees, ja sitten muista pitää toi lähdekriittisyys. Esimerkiksi TikTokissa on paljon sijoittamiseen liittyviä videoita, joissa on paljon tämmöistä disinformaatioa, tietoa, joka ei pidä paikkaansa, niin pitäkää myös se järkipäässä siellä sitten. Lopuksi vielä käykää meidän sivuilla kokeilemaan korkoa korolle laskuria. Siellä te näette itse, että kuinka paljon te voitte kerryttää sitä sijoitusvarallisuutta teidän elämän aikana. Hyvä, kiitos.